Hei ja tervetuloa videon toiseen osaan. Tämä on jatkoa kanonisointiprosessin käsittelylle. Ensimmäisessä osassa kerroin siitä, miten prosessi etenee aina autuaaksi julistamiseen asti. Jos et ole vielä katsonut sitä ja haluat ymmärtää koko prosessin alusta alkaen, löydät linkin ensimmäiseen videoon tästä. Seuraava ja viimeinen vaihe on kanonisointi, eli pyhäksi julistaminen. Siihen tarvitaan toinen ihme, Jumalan tekemä selittämätön teko, joka tapahtuu pyhimyksen esirukouksen kautta, esimerkiksi Maria Goretti, joka kuoli vain 11-vuotiaana puolustaessaan siveyttään. Raiskausta yrittänyt Alessandro Serenelli haavoitti Mariaa kuitenkin niin pahoin, että tämä kuoli pian verenvuotoon. Vaikka Maria oli vielä lapsi, hän oli hyvin harrasuskovainen ja antoi kuolivuoteellaan anteeksi raiskausta yrittäneelle murhaajalleen. Jo pian Marian kuoleman jälkeen ihmiset alkoivat pyytää häneltä esirukousta. Yhdessä dokumentoidussa tapauksessa erään miehen jalka oli murskautunut todella pahasti onnettomuudessa. Lääkärit totesivat, ettei jalkaa voinut pelastaa ja amputaatio oli ainoa vaihtoehto. Leikkausta edeltävänä iltana potilas ja hänen perheensä pyysivät Maria Gorettin esirukousta. Seuraavana aamuna jalka oli täysin parantunut, ei sitä tarvinnut amputoida, ei edes kipsata tai laittaa laastaria. Lääkärien mukaan paraneminen oli lääketieteellisesti mahdotonta, mutta totta se oli. Tämä tapaus oli yksi niistä, jokot vahvistivat, että Maria Gorettin esirukousten kautta tapahtui selittämättömiä parantumisia ja se auttoi vahvistamaan hänen kanonisointinsa perusteita. Jotkut ihmeet eivät aina tapahdu tunnekuohun keskellä, vaan joskus ne tapahtuvat hiljaisessa rukouksessa. Espanjalainen ortopedikirurgi Manuel Nevado Rey kärsi vuosikymmeniä sädeihottumasta, radiodermatitis eli kroonisesta ihosairaudesta, jonka oli aiheuttanut pitkäaikainen altistuminen röntgensäteille hänen työskennellessään kirurgina. Hänen kätensä olivat täynnä haavaumia ja kovettumia, jotka pahenivat vuosi vuodelta. Sairauteen ei ole parannusta, vaan oireita voidaan vain lieventää. Lopulta hän ei enää pystynyt leikkaamaan potilaitaan ja joutui kesällä 1992 lopettamaan kirurgin työnsä. Samoihin aikoihin hän sai ystävältään rukouskortin, jossa oli autuaan José María Escriván kuva ja rukous hänen esirukouksensa pyytämiseksi. Manuel alkoi lukea rukousta. Ensin hän epäili, sitten hän alkoi rukoilla sydämestään ja toistuvasti. Vain muutaman päivän kuluttua hänen käsiensä haavaumat alkoivat parantua näkyvästi. 2 viikon sisällä kaikki oireet olivat kadonneet ja iho oli täysin terve. Parantuminen oli välitön, täydellinen ja pysyvä. Lääketieteellinen komissio totesi sen tieteellisesti selittämättömäksi. Tämä ihme hyväksyttiin vuonna 2001 José María Escriván kanonisointiprosessissa ja hänet julistettiin pyhäksi seuraavana vuonna. Täytyy muistaa, että ihmeen tekee aina Jumala. Pyhimys ei tee ihmettä omalla voimallaan, vaan hän rukoilee Jumalaa toimimaan. Hän on siis esirukoilija, aivan kuten ystävä, jolta pyydämme rukousta täällä maan päällä. Erona on vain se, että pyhimys on taivaassa. Esirukousten pyytäminen edesmenneiltä uskovilta ei ole henkien manaamista, ei kiellettyä yhteydenottoa vainajahenkiin, vain rukousta Jumalan perheessä, johon kuuluvat sekä maan päällä että taivaassa elävät. Pyhien esirukoukset ovat erityisen voimakkaita, koska he ovat niin lähellä Jumalaa, täysin häneen yhdistyneitä. Ihmeitä ei tapahdu vain kanonisointiprosesseissa. Meidän uskovien elämässä tapahtuu jatkuvasti pieniä ihmeitä, parannumme sairauksista, hukassa ollut tavara löytyy, oikea työpaikka avautuu ihmeellisellä tavalla tai jokin mahdoton ongelma ratkeaa odottamattomasti. Näitä pieniä ihmeitä tapahtuu rukousvastauksena, ja ne ovat osa uskovan elämää. Tällaiset pienet ihmeet eivät kuitenkaan kuulu kanonisointiprosessiin, koska niille voi olla myös luonnollinen selitys. Pyhäksi julistamisen prosessissa otetaan huomioon vain ihmeet kapeassa merkityksessä, tapahtumat, joille tiede ei löydä luonnollista selitystä. Viralliseen kanonisointiin hyväksytään vain dokumentoidut selittämättömät ihmeet, joita on tutkittu perusteellisesti tieteellisesti ja hengellisesti, ja näitä on paljon. Viimeisten vuosisatojen aikana tällaisia ihmeitä on vahvistettu satoja ja taas satoja, sillä jokainen virallisesti julistettu pyhimys on vaikuttanut vähintään 2 selittämätöntä ja tieteellisesti todistettua ihmettä, tai vähintään 1, jos kyseessä on marttyyri. Niiden lisäksi on lukemattomia dokumentoimattomia ihmeitä. Kun joku on jo kanonisoitu eli julistettu pyhäksi, ihmeitä tapahtuu edelleen,
niitä vain ei enää dokumentoida. Myös osa protestanteista hyväksyy sen tosiasian, että Jumala tekee ihmeitä nykyäänkin, kun taas osa protestanteista ihmeiden ajan olevan ohi. Katoliselle kirkolle on selvää, että ihmeitä tapahtuu. Niitä tapahtuu Pyhän Hengen vaikutuksesta, armolahjojen voimasta ja pyhien esirukouksen vaikutuksesta. Tietenkin katolisessa kirkossakin löytyy skeptikkoja, mutta tämä on kirkon virallinen linja. Kun toinen, autuaaksi julistamisen jälkeen tapahtunut virallinen ihme on hyväksytty, paavi voi todeta todistusaineiston riittäväksi siitä, että henkilö elää nyt taivaassa ja hänet julistetaan pyhäksi. Silloin hänet liitetään pyhimysluetteloon, eli kanonisoidaan. Kirkko tai paavi ei siis tee jostakusta pyhimystä, vain julistaa sen, minkä Jumala on tehnyt ja osoittanut. Se on kirkon tunnustus kuolleen henkilön taivaaseen pääsemisestä ja kyvystä toimia taivaallisena esirukoilijana. Pyhäksi julistamisen eli kanonisaation toimittaa juhlallisesti paavi, ja tästä tulee maailmanlaajuinen kunnioitus. Autuaaksi julistamisen eli beatifikaation toimittaa joko paavi tai paikallinen piispa, ja tästä tulee vain paikallinen kunnioitus. Tavallisesti uudet pyhimykset saavat pyhimyskalenteriin pysyvän muistopäivän. Kirkon virallisesti pyhiksi tai autuaiksi julistamat pyhimykset on koottu niin sanottuun roomalaiseen martyrologiumiin, josta aina välillä otetaan uusia painoksia. Tärkeimmät pyhimykset ovat saaneet oman juhla- tai muistopäivänsä myös kirkon yleiseen liturgiseen kalenteriin, joka toimii pohjana paikallisille, hiippakuntakohtaisille liturgisille kalentereille. Niihin on sijoitettu myös paikallisesti kunnioitettuja pyhimyksiä. Pyhimysten joukossakin on aivan erityisen merkittäviä ja ansioituneita kristittyjä. Tällaisia henkilöitä katolinen kirkko kutsuu arvonimellä Doctor Ecclesiae, kirkonopettaja, joka on arvokkain pyhimyksille annettavista arvonimistä. Juuri tässä kuussa, kaikkien pyhien juhlana, marraskuun 1. päivänä vietetyn messun yhteydessä, paavi Leo XIV julisti pyhän John Henry Newmanin kirkon opettajaksi ja nimitti hänet yhdessä pyhän Tuomas Akvinolaisen kanssa kirkon kasvatustehtävän suojeluspyhimykseksi. Hei, ennen kuin menet. Tämä kanava tehdään kokonaan vapaaehtoisvoimin. Tämä on työtä, jolla haluamme auttaa ihmisiä läheisempään suhteeseen Herramme Jeesuksen Kristuksen kanssa. Jos haluat tukea meitä, tilaa tämä kanava ja paina peukkua videolle, jos siinä oli jotain uutta tai mielenkiintoista. Ja hei, peukun voi antaa myös silloin, vaikka et tykkäisi teknisestä toteutuksesta, mutta kuitenkin arvostat sitä, että vapaaehtoiset amatöörit yrittävät tehdä parhaansa. Jos koet, että voisit itse tehdä paremmin ja haluat liittyä tiimiin, ota rohkeasti yhteyttä osoitteeseen kysykatolilaiselta@gmail.com. Kiitos, että katsot, tuet ja rukoilet meidän puolestamme. Siunattua päivää sinulle